Niin. Moikka moi! Me ollaan tänään Järvenpää päihdesairaalassa kertomassa Porvoon ja Loviisan klubitalojen toiminnasta ja klubitalojen toiminnasta ylipäätään koko Suomessa. Ja miten me tänne ajauduttiin, se tuli sitä kautta, että mä oon mukana semmoisessa päihde- ja mielenterveyskehittämisryhmässä. Oliko se Antti niin? No toivottavasti sinne päin ainakin. En minäkään sitä niin, ulkoa muista. Itä-Uudenmaan alueen eri niin kuin järjestötoimijoiden sekä hyvinvointialueen tämmöisessä yhteistyöryhmässä. Ja sitä kautta me ollaan sitten tutustuttu Antin kanssa. Ja Antti varmaan voi kertoa itse, että mistä sä oot. Ja sähän meidät tänne sitten kutsuit. Joo, siis mä olen täällä päihdesairaalassa työntekijänä, lähihoitajana ollut tuossa vuodenvaihteesta lähtien ja meillä on keskiviikkoisin on tämmöinen koko talon yhteinen kokous, missä on kaikki yhteisöt ja osastot paikalla ja silloin joskus niin saadaan vieraita tänne informoimaan mä jotenkin koin heti, kun ajattelin tänne tullessani näitä infopäiviä, että sellaisia yhteisöjä, joilla on semmoinen arvomaailma, johon meidän kuntoutujat kenties voisi kiinnittyä sit jaksojensa jälkeen, niin kyllä klubitalot tuli ilman muuta niin kuin ihan ensimmäisten joukossa mieleen. Ja itse teen vapaaehtoistöitä niin Aakilta-toiminnassa ja meillä on varsinkin Keski-Uusimaalla ollut niin kuin ihan iltatoiminnan kanssa niin paljonkin yhteistyötä klubitalojen kanssa ja sitten ollaan tosiaan niin kuin erilaisissa työpajoissa oltu tekemisissä. Lähti siis mukaan 2 jäsentä ja toinen on siellä kameran takana. Molemmat jalat. Niin. Joo. Jani on Loviisasta ja Tomi on Porvoosta ja oli ihan mahtavaa saada teidät mukaan. Ja itse asiassa tästä tulikin sitten aika mielettömiä puheenvuoroja teiltä ja toitte hienosti esiin sitä omaa kokemusta siitä klubitalon jäsenyydestä ja miten se on tavallaan siihen omaan taustaan nähden niin kuin teitä jeesannut. Ja mä luulen, että se oli varmaan sellainen mun läpinät oli ihan oma juttunsa, teidän niin kuin tarinat oli ne, mitkä osu ja uppos. Niin haluatko sä vaikka Tomi kertoa, että mitä sä kerroit? Elikkä olen tällä hetkellä Porvoon klubitalon jäsen ja olen ollut itse asiassa täällä Järvenpään päihdesairaalassa hoidossa 2019 kesällä tullut ja olin yli 3 kuukautta. Ja sitten oli 2020 oli intervallijakso sitten alkuvuodesta. Ja miten Porvoon klubitalon löysin, niin se tuli sitten sen elämän mukana tuomien sanktioiden mukana, eli YKP, yhdyskuntapalvelu, ja sitä pääsin suorittamaan Porvoon klubitalolle. Ja siellä erilaisia tehtäviä, mitä jäsenille kuuluu nyt, kaiken näköistä. Meillä on siellä vaikka mitä kivaa, että keittiö ja toimisto on varmaan ne päähommat siellä. Mutta mulle on ollut tärkein niin tännekin tulla, että saa sosiaalista porukkaa ja sitä semmoista yhteenkuuluvuutta, niin se jeesaa mua. Ja on jeesannut tässä koko matkalla, niin miksei jatkaisi näin. Joo, ja kyllä sitä niinku itse, tänne on kiva tulla joka päivä. Täällä on paljon haastavia, joskus niin kuin vähän murheellisen oloisiakin tarinoita ja muuta, mutta se, että mennään niin kuin pala kerrallaan, pienin askelin eteenpäin, siitä se rupeaa niin kuin rakentumaan. Just näin. Et mitään hirveätä loikkia ei ole tarkoitus ottaakaan, vaikka monet meidän kuntoutujat niin kuin sanookin ensimmäisenä päivänä, että nyt tässä on uusi minä, mutta sehän vaatii niin kuin just semmoista arjen ahertamista ja hyväksyy niitä pieniä asioita, mitä pitää hoitaa. Mut wow, hieno matka sulle. No niin, Jani, sä olit
Loviisan edustajana mukana. Haluatko sä kertoa reissusta? Kyllä. Siis olihan se tosi jännittävää puhua ihmisten edessä ja näin, mutta että hyvin se meni kuitenkin. Oli ihan mukava olla siellä edustamassa klubitaloa. Ja Joo. Mä luulen, että sun tarina myös vetosi moniin ja oli tosi hyvä lisää, että sä vähän niin kuin kerroit siitä. Monen on helppo samaistua ehkä. Niin, ja sitten tuli just tosi hienosti esiin se, että sä sait klubitalolta sitä harjoitusta siihen arjen hallintaan, että sä sait, niin kuin sä sanoit itse, että semmoisen työmoodin päälle, että sä kävit säännöllisesti joka arkipäivä ja sun tavoite oli työllistyä ja sitten meidän kautta sä sait sen tiedon, että olisi töitä tarjolla ja tällä hetkellä sä oot töissä. Joo, totta. Joo. Hyvin sä osasit sanoa tämän näin ytimekkäästi ja fiksusti. Kiteytin. Jes, mutta tosi kiva kun tulit mukaan. Kiitos.